Topias Palmi, Susienkin karsinta lähenee ja toinen valmistava ottelu on Liettua vastaan huomenna edessä. Minkälaiset fiilikset sulla itsellä on tästä ottelusta? Hyvät fiilikset. Toistaiseksi vielä ei hirveästi tiedetä, että miltä Liettuan joukkojen näyttää, mutta sehän ei meitä kuitenkaan loppujen lopuksi hirveästi kiinnosta, että näissä peleissä keskitytään siihen omaan tekemiseen. Reeneissä ollaan menty hyviä kovaa ja saatu niitä omia asioita hiottua, mitä on ollut tarkoituskin kohti MM-karsintamatseja, niin kyllä mä ihan luottavaisin mielellä olen lähdössä matsiin. Niin, tässä tämän ikkunan ensimmäisessä matsissa pelattiin Latvia vastaan täällä näin ja moni nuori susi sai siinä paljon vastuuta ja niin sait itsekin. Miltä se tuntui sulle? Totta kai kivalta, että ensimmäisestä henkilökohtaisesta maaottelusta jäi niin paljon hampaankoloa, että nyt halusi sitten näyttää vähän enemmän, että mitä osaa. Ja sanotaan näin, että mukin nuoret mun lisäksi niin näytti kyntensä niin sanotusti, että hoiti hommansa ja roolinsa tosi mallikkaasti. Eli onko varmaan turha kysyä, että mitä sä itse tykkäsit täällä Metroarenalla pelaamisessa, kun pistetui niin hyvin, niin tämä on sulla aika kiva halli. Kyllä mä tykkään tästä, että mukava tunnelma ja aina on kiva, kun tulee faneja katsoa matseja, niin siitä saadaan niin paljon enemmän virtaa tuonne kentälle, niin se on oikeastaan sama, missä pelataan, mutta kunhan fanit tulee paikalle, niin se on mun mielestä se iso juttu. Ja vielä kertaan sitten faneille terveisiä huomenna tänne näin toivottavasti täyttä taloa ja paljon metelimökkiä. Se on just näin, tulkaa pitää kunnolla mekkalaa, niin saadaan Liettua kuumaan.